Tervetuloa koputusohjelmaan. Tänään mun vieraani tulee Seinäjoelta, Neija Perho. Mukava saada sinut tänne. Ilo olla täällä. Kuulet mm. Kuule, tota, niin, sä oot tuori ihminen ja oot kertonut, että sä oot ihan uskovaisesta kodista. Kerro vähän, millaisen arvomaailman sä sait sieltä lapsuudesta. Joo, mä sanoisin, että tosi hyvän arvomaailman ja uskovaista perheestä tuun, rakastava isä ja äiti ja semmoinen Hyvin villi, villi ja vapaa lapsi sain olla ja koen edelleen olevani. Ja tuun kyllä hyvästä perheestä ja tuntuu, että olen saanut semmoisen niin hyvän, hyvän alun elämälle. Sä oot naimisissa ja sulla on kaksi tämmöstä koulutyttöä siellä mm. kotona. Onko ne samat arvot, mitä sä oot tuonut lapsuuden kodista, niin myöskin tässä sun perheessä? Joo, kyllä. Eli meillä on Linnea 10 v esikoinen, ja sitten on Adeline 8B, ja Kaksi semmoista prinsessaa, ihanaa, meidän rakasta ja heille halutaan nimenomaan olla välittämässä just sitä, sitä samaa, mitä mm. on saanut sieltä omasta lapsuuden kodista. Otko sä lapsena niin kokenut semmoisen uskoon tulevan vai oletko sä kasvanut pikkuhiljaa uskovaisen kodin lapsena näihin mm. asioihin sisälle? Toi on, toi on hyvä kysymys, koska mä koen silleen, että mä oon seurakunnassa kasvanut, että et mun isä, ja äiti oli uskossa. Itse asiassa isä oli pari vuotta ennen mun syntymää tullut uskoon ja sain kasvaa ikään kuin siinä seurakunnassa. Ja muistan, että on siellä penkeillä, kirkon penkeillä nukkunut päiväunia ja silleen tosi paljon viettänyt aikaa seurakunnassa. Mutta sitten jossain siinä teini-iässä mä kuitenkin oman ratkaisun sitten tein. Että suunnilleen siinä 15-16-vuotiaana sitten koen, että, tai muistelisin taaksepäin, että se on se hetki, missä mä niinku itse päätin tehdä sen ratkaisun silleen, seurakunta hmm. on ollut aina osana elämää. Että. Joo. Sä oot tyttö. Onko se ollut koskaan rasite sulle? Kyllä. <laughs> mun <Mä> täytyy <laughs> sanoa ihan suoraan, että on. Että mä muistan, että mä en varsinkaan teini-iässä tykännyt siitä yhtään. Että et se ei johtunut siitä, etteikö sitten mun, että vaikka olisi kaverit jotenkin ilkkunut siitä tai että et jotenkin olisi hävettänyt se, vaan Siinä oli kuitenkin se sellainen asetelma, että mä jotenkin ajattelin, että me ollaan pe perheenä vähän erilainen kuin muut. Vaikka sitten ystävät jotenkin aina tykkäsivät vaikka mun isästä ja tuli seurakunnan leireille mukaan ja oli niissä jutuissa mukana, mutta mä jotenkin kuitenkin aina sitten omalta osaltani aina ajattelin, että... Hmm. Sun isä on Markku Kure Tuppurainen, hmm. joka on ainakin tai- Piireissä ja kristillisissä piireissä mm. varmasti kaikkialla Suomessa hyvin tunnettu. Mm. Ja isäsi on kiertänyt koulussa myöskin kertomassa uskoon tulostaan ja tarinaansa, niin onko hän ollut sun koulussa? Kyllä oli ja silloin olisin sanonut, että ikävä kyllä. Että no mä muistan, joo. että ne oli semmoisia hetkiä, missä mä ajattelin, että voi ei, pitääkö se iskän tännekin tulla. Ja sitten vielä kaiken lisäksi, kun ne luokkakaverit tuntui vähän hänestä ja on semmoinen huumorimies. Ja tuli sitten onneksi, onneksi semmoisella huumorilla sitten pitämään tämmöisiä, ää, oliko huumenvalistus, päihdevalistustunteja ja elämän... Elämän katsomustunteja ja hyvällä asialla, mutta jotenkin mä muistan sen silloin, että oisinko mä saanut täällä olla nyt ilman tätä, tätä mun iskääni. Aivan. Mm. Tota, sun isällä on aika rankka tausta. Mm. Niin näkyykö se teidän perheessä sun lapsuudessa mitenkään tai puhuttiinko siitä? Siis Tämä on ehkä semmoinen ihmeellinen juttu, että se ei juurikaan näkynyt. Että jos miettii silleen, että kaksi vuotta ennen mun syntymää mun isä oli vielä vankilassa. Ja oli yrittänyt vuosia sitä ennen päättää päivänsä, että käytännössä mun ei pitäisi istua tässä. Että siellä on todella, todella rikkinäisestä taustasta isä noussut. Ja sitten minä synnyn esikoisena ja myöhemmin mun kaksi pikkuveljää, niin jostain syystä ja myöhemmin mä ymmärrän sen, että Jumalan, Jumalan armosta ja semmoista rakkaudesta, mikä muutti mun isän elämän, niin se ei varjostanut meidän elämää, koska se olisi voinut ihan hyvin toisin olla. Hmm. Että se olisi voinut olla enemmän läsnä sitten se vaikka väkivaltaisuus tai mitä siellä elämässä sitä ennen oli. Aivan. Hmm. No sä tuossa sanoitkin jo, että sua hävetti sen isän pastoraalisuus, hmm. niin missä vaiheessa se kääntyi sitten, että sä aloit arvostaa sitä? Kyllä se oli aikuisuuteen kohti mentäessä. Että mä menin aika nuorena naimisiin, 20V menin naimisiin ja muutettiin miehen kanssa Kanadaan kymmeneksi vuodeksi melkein. Eli siinä tuli niin iso sellainen ero, että siinä kun mä olin se ekat 17 ja puoli vuotta elämästäni ollut seurakunnassa ja kuullut Jumalan asioita ja hyvin tiiviisti ollut niiden asioiden äärellä, niin sitten siinä parikymppisenä, kun otti sitten tosi ison eron ja lähettiin sitten sinne toiselle puolelle maailmaa, niin siinä mä huomasin, että että mä rupesinkin huomaamaan niitä asioita ja niitä arvoja ennen kaikkea. Ja sitä valtavaa sydäntä, mitä esimerkiksi mun isällä ja äidillä on ihmisten puoleen. Ja et rupes, totta kai ikä rupesi sitten helpottaa, että hmm. et itse asiassa tämä onkin aika hieno juttu. Missä sä tapasit tämän Herra Perhon? Herra Perho <laughs> tavattiin Ruotsissa. Eli sinnekin mentiin sitten perheenä tämmöinen Ruotsin suomalaisten leirille mun perheenä. Eli mun isä ja äiti ja veljet ja mä olin ekalla leirillä olisinko mä 16-vuotias ollut. Ja siellä tämä herra Perho, Pekka Perho oli sitten leiriläisenä myös. Eli hän on sitten siellä Ruotsissa syntynyt ja kasvanut ja se oli tullut sinne sitten ää, ruotsin suomalaiselle leirille, mihin oli sitten pyydetty minun isäni puhumaan ja siellä sitten ekan kerran nähtiin. Ihastuitko ja rakastuitko siellä? Silmiä myöten. Aivan, oikein <laughs> Ja Mutta mä oli sen verran nuorempi, kun meillä on kuusi vuotta ikäero. Aivan. Niin mä ajattelin alkuun, että eihän mulla mitään chansseja olla tähän, tähän, tähän kaveriin, että ihastuin ihan korviani myöten. mutta Mikä Pekassa oli semmoista, mikä kiehtosi sinua? Ehkä se semmoinen vapaus, että se on semmoinen pelleilijä. Ja sitähän sanotaan, että monesti tytär rakastuu isänsä kaltaiseen mieheen, niin samanlaisen pelleilijän näin siinäkin, että Aihaha, semmoinen huli-vili siellä Jaa. pelleili ihan omiansa ja siinä aluksi minua edes huomasi. Joo. No mikä teidät sai sitten Kanadaan lähtemään heti häitten jälkeen ilmeisesti? Kyllä joo, kuukausi sen jälkeen, kun oltiin naimisiin menty. Että siinä kaksi ja puoli vuotta seurusteltiin ja lähdettiin Kanadaan ihan seurakuntatyöhön. Et sieltä tuli sitten kutsua ja itse asiassa oltiin Intiassa lähetystyössä. Mä olin tota opetuslapseuskoulussa ja Pekka, silloinen kihlattuni, niin oli sen koulun johtajana ja siellä tota... Oltiin viikko sitä ennen menty kihloihin ja tuli puhelua Kanadasta, että Selkumaan Marko-niminen pastori sieltä Kanadasta soitteli ja kysyi, että lähtisitkö kun nuorisotyöhön tänne Kanadaan. Mm -hmm. ja me sitten pohdiskeltiin ja ajateltiin, että no mikä jotta. Mm. Se on jännä, että sulla on kuitenkin perheessä tämmöinen pappisperheen tausta, mm -hmm. niin se ei pelottanut sua, kun sä tiesit mikä, mm -hmm. mikä se arkikin on sitten. Joo, mä jotenkin, kun mä oon ollut vähän oman tieni kulkija ja teen asiat silleen, miten niin itse tykkään, niin mä jotenkin ajattelin, että tässä on mahtava seikkailu. Että jotenkin siinä vaiheessa mä en ajatellut sitä niinkään, että mennään nyt seurakuntaa työhön tai pastoroimaan, vaan mä ajattelin, että mennään seikkailulle. Mm -hmm. Mutta sitten totuus paljastui. Totuus paljastui, <totus> joo. <totus> No, jos ajattelet, kun sä olit koko lapsuutes ja nuoruutes kulkenut siellä Seinäjoen tai seurakunnassa ja niin sitten menitte siirtolaistyöhön, mm. niin oliko se, se, oli suomenkielinen seurakunta vai? Joo, kaksikielinen, kaksikielinen. seurakunta. Kaksikielinen. Joo. No oliko se jollain tavalla erilainen kuin se Seinäjoen seurakunta? Joo, kyllähän se oli. Ja tälleen sanotaan näin, että suomalaiset, jotka on 50 vuotta sitten lähtenyt sinne toiselle mantereelle, niin kyllähän ne suomalaiset on vähän erilaisia. Ja mä jotenkin rakastuin siihen kulttuuriin, että siellä oli se, ensimmäiset vuodet ne sanoi meille, että nyt rentoutukaa ja rauhoittukaa, rakkaat suomalaiset. Että me tultiin semmoisen vähän suorituskeskeisen kulttuurin keskeltä sinne rauhalliseen Thunder Bayhin, missä laitettiin sunnuntaikokouksen jälkeen takka päälle ja nostettiin jalakattoon. Että siinä oli semmoinen toisenlainen kulttuuri, mihin sitten jotenkin ihastui. Ai jaha, kauanko te olitte siellä? Me oltiin yhdeksän vuotta. Niin joo, sä kerrotkin tuossa. Hmm. No oliko sitten jonkunlainen kulttuurisokki sitten, kun Suomeen? Joo, me tosiaan 2015 tultiin sitten takaisin. Että mä olin sitten siitä kaksikymppisestä kolmekymppiseksi melkein siellä ja kaksi lasta myöhemmin. Niin kyllä se oli sokkia. Ihan siinä mielessä, että piti tavallaan lapset myöskin muuttaa sitten uuteen maahan. Ja ikinä en ollut tietenkään äitinä täällä Suomessa ollut. Ja siinä oli semmoista toisenlaista arkeen totuttelua, että mitä täällä nyt tehtiin sitten tälleen perheellisenä. Aivan. No sun arke siellä Kanadassa varmasti meni aika pitkälle perheenäitinä. Joo. Ja Pekka oli pastorina, nuorisopastorina. Joo. Alkuun tosiaan viisi vuottahan me oltiin siellä niin kuin lapset synty, niin me tehtiin nuorisotyötä yhdessä. Ja sittenhän Pekka siirtyi seurakunnan toiseksi pastoriksi ja myöhemmin johdettiin sitä seurakuntaa. Eli siinä sitten seurakunnan ympärillä ja lapset siellä mukana. Onko sulla ollut itsellä semmoinen henkilökohtainen kutsu seurakuntatyöhön ja Jumalan valtakunnan työhön vai onko se tullut niin kuin siinä papinlaimon sivussa? No se on vähän niin kuin kasvanut siihen, että mä huomaan, että alku oli se pastorin lapsi ja sitten oli se pastorin vaimo ja sitten on se pastori ite. Että siinä mä johdin sitten nuorisotyötä siellä lopulta myöskin yksikseni ja sitten Suomeen muuton myötä löysin itseni nuorisopastorina. Ja et kyllä tuntuu, et se on tuntuu, että se on kasvanut. Että mä en missään vaiheessa ikinä unelmoinut, että mä haluan olla pastori. Vaan mä aina unelmoinut, että mä haluan auttaa ihmisiä. Hmm. Sulla on sydämessä semmoinen samanlainen halu hmm. auttaa ihmisiä kuin vanhemmillasikin. Hmm. Onko se kodin perintöä vai onko se Jumalan antama luonteen piirre tai lahja sulla? Tuo on hyvin sanottu. Ehkä se on molempia sitä. Joo. Et mä tunnistan paljon itse semmoista samaa sydämen sykettä, mitä mun isällä on ja mitä mun äidillä on. Mutta sitten mitä enemmän tavallaan, mitä vanhemmaksi on tullut ja ö, eri, esimerkiksi lastensuojelussa työskenteli jonkun aikaa, niin mä oon huomannut sen, että tämä taitaa olla myöskin semmoista luontaista sydämen, sydämestä nousevaa lahjaa ja semmoista intohimoa. Hmm. No nyt sä opiskelet myöskin hmm. sosiaalialaa. Missä sä opiskelet? Joo, mä opiskelen sieluhoitoterapeutiksi tällä hetkellä. Että se terapiatyö on, on ollut nimenomaan sydämelle ja se, yksilötasolla ihmisten auttaminen eteenpäin. ja Siihen nyt sitten tuli tämmöinen mahdollisuus. Aika, aika raskas ammatinvalinta. Kyllä. Joo. Tota, jos sä ajattelet, ketä sä haluat saavuttaa mm. sillä taidolla ja koulutuksella, mikä sulla sit on. Oliko ne mm. seurakunnan sisällä olevia ihmisiä vai seurakunnan ulkopuolella? Ihan kaikkia. Kyllä mä uskon, että ei, se, mä en halua rajoittaa sille, että vaan seurakunnan sisällä olevia. Tai jos mun kaikki tulevat asiakkaat on vaikka seurakunnan ulkopuolelta, niin sitten se on hyvä niin, että kyllä jotenkin se, että se, se, ihminen, kuka kaipaa sitä apua sinne elämään, on tervetullut sinne mun vastaanotella sitten joskus. Onko seurakunnan keskellä tarvetta tämmöiselle ammattiauttajalle? On ihan valtava ihan valtava, huutava pula. Mä uskaltaisin sanoa, että nuorisotyötä tehneenä nyt 15 vuotta ainakin, niin sitten siellä Kanadassa ja täällä Suomessa, niin kyllä sen näkee, että ihmisellä on valtava kaipuu kuulla ihan vaikka sitä jo, että, että, joku sanoo, että sä oot arvokas, sä oot rakastettu ja sun elämällä on tarkoitus. Että ne on semmoisia yksinkertaisiakin asioita, että kyllä se semmoinen tarkoituksen kokeminen on ihan valtava, Sä oot paljon kuunnellut nuoria hmm. ja heidän kipujaan näiden vuosien aikana, niin Suomi on hyvinvointivaltio, hmm. niin eikö me vanhemmat sitten ja kodit pysty tarjoamaan lapsille semmoista turvaa, hmm. että ne lapset ja nuoret voisivat hyvin? Niin, se on, se on hyvä kysymys, että luulisi, että me pystytään, koska yhteiskunta on kuitenkin niin, täällä on, on hyvinvoiva yhteiskunta, josta... Pitäisi olla ne puitteet, mistä sitä ammentaa, mutta kyllä mä uskon, että tänä päivänä siihen vaikuttaa hirveästi tämä tietotulva ja on sosiaalista mediaa ja on se semmoinen hirveä tavoitteellisuuskin yhteiskunnassa, niin sitten siinä vähän väsyy joka toinen tai ainakin siltä vaikuttaa, että vanhemmat väsyy ja lapset väsyy ja yhä nuoremmatkin esimerkiksi sairastuu masennukseen tänä päivänä. Hmm. Sä oot jäänyt pois sieltä seurakunnan nusotyön vakanssilta, niin mitä sä hmm. teet muuta kuin opiskelet ja oot perheenäiti? Sopiiko siihen vielä jotain muutakin? Joo, siihen me ollaan semmoinen kiva pikku harrastus sitten keksitty, että me halutaan tämmöistä opetuslapseuttavaa materiaalia luoda. Ja ollaan sitten tämmöistä opetuslapseuttavaa materiaalia yhdessä eri opettajien kanssa sitten tuotettu ja toteutettu tuonne nettiin. Hmm. Et siinä, siinä sitten menee ihan hyvin aika, että on valmista materiaalia, mitä esimerkiksi pienryhmät pysty hyödyntämään. Joo, ja se on lähinnä tarkoitettu seurakunnan sisäiseen käyttöön. Joo, Vai? ja ihan yksilöille tämmöinen nouse loista on se työmuoto ja työkalu, jota voi sitten ihan vaikka yksin salilla kuunnella tai sitten pienryhmässä hyödyntää. Mistä ne, se löytyy? Se on semmoinen kuin www.nousejaloista.fi. Eli nettisivulla löytyy kaikki materiaali ja ohjeet sen käyttämiseen. Että ollaan halunnut tehdä oikein matalan kynnyksen työkalu, mikä ei maksa käyttäjälle yhtään mitään. Aivan. Mm. Mistä sä saitte idean tällaiseen? Mä uskoisin, että korona-aika. Kun kun, silloin kun meni kirkkojen ovet kiinni ja kaikki ihmiset jäi sitten sinne koteihinsa ja ihmetteli, että mitähän täällä yhteiskunnassa nyt tapahtuu, niin siinä me ruvettiin pohtimaan miehen kanssa, että miten me voitaisiin olla tuomassa, nyt tässä ajassa, kun me ei sen seurakunnan sisälle päästä sitä opetusta kuulemaan, niin miten me voitaisiin nyt tässä ajassa ja sitten vaikka tämän ajan jälkeenkin olla tuottamassa ihmisille niin kuin, sinne ihan niin kuin sinne omaan arkeen sitä semmoista rohkaisevaa materiaalia, niin sitten me lähdettiin siitä sitä kehittämään. Mm. Onko Pekka myöskin pastori? Ei ja. joo. Et me ollaan molemmat nyt tämmöisestä pastoraalista tehtävästä siirrytty sitten äh, minä siihen opiskeluun ja mies on sitten siellä finanssialalla. Aihaa. Joo. Tänne. Tällainen elämänvaihe. Kyllä, että molemmat mm. sieltä kotoa käsin toteutetaan sitten tätä mm. elämää. Joo, te saavutatte netin kautta paljon nuorisoa mm. niin, ja nuoret osaa käyttää nettiä. Mm. Niin onko sulla jonkinlainen näppituntuma jo? Vastaako tämä johonkin tarpeeseen, mitä Suomen nuorisossa on? Kyllä, ja ihan kaiken ikäisille ollaan huomattu, vaikka nämä materiaalit, mitä ollaan tuotettu, niin sitä on ihan valtavat määrät katsottu. Ja toista sataa tämmöistä opasta, mitä ollaan sitten siihen, siihen samaan että materiaalien rinnalle rakennettu, niin niitä on jo ladattu. Että tulee hyvää palautetta koko ajan. Että se on ollut ihan mieletön nähdä. Se on tämmöinen positiivinen mm. näky, nouse ja loistaa. Kyllä, että ihmiset saisi nousta ja loistaa. Mitä he loistaa? He saisi loistaa... No, Jumalan rakkautta ja kaikkea, mitä Jumala asettaa heidän sydämeen. Ja ihan vaan silleen niin pohjalaisittain voitaisiin sanoa, että he sais loistaa niin komiasti. Että <laughs> heidän tarviisi sitten painaa niitä, painaa johonkin piiloon, vaan mm. saisi olla rohkeasti kuka on. Joo. Sä oot lapsesta asti lukenut raamattua. Sun vanhemmat on lukenut mm. sulle varmaan lasten raamattua mm. ja itsekin oot lukenut. Niin onko siinä joku semmoinen punainen lanka tai joku tämmöinen, mikä... Mitä sä löydät sieltä? Mm. Mä sanoisin, että rakkaus. Rakkaus ja armoja. Jotenkin musta tuntuu, että se on aina välittynyt niin kuin mun vanhempien kautta, että mun isä niin rikkinäistä taustasta kuin nouseekin, niin se rakkauden määrä, mitä hänen elämästään valittyy, on puhunut mulle kaikista eniten. Et ton täytyy olla sen Jumalan agenda kaikessa myös. Et vaikka, vaikka ei ollut silloin, varsinkaan nuorempana, vaikka raamattua sen syvemmin tutkinutkaan, niin tuntuu aina, että, että se isä ja äiti niin kuin välitti ja niin kuin hohti sitä, sitä totuutta, mitä siellä varmaan oli, just sen semmoisen rakkauden kautta. No se armoa. Mitä mm. se merkitsee sulle? Armo on niin kuin pyynteetöntä. Armo on semmoinen niin, kuin, niin kuin tämä nojatuoli, että mä voin istua tähän ja luottaa, että nämä jalat kantaa. Aivan. Mm. Ja se on Jumalan rakkauteen yhdistynyt. Mm. No, ihanaa. Et siinä on hyvä istua. Aivan, joo. Mm. Mitä sä sitten sanot niille nuorille, jotka ei pysty istumaan mm. siinä tuolilla, eikä luota siihen rakkauteen? Niin mm. Mitä kautta sä lähdet heitä auttamaan? Mm. Läpinäkyvyys on mun mielestä yksi ihmisen arvokkaimpia tehtäviä. Ja vaikka nyt tuossa terapeuttisessa työssä, mitä tuun myöhemmin tekemään, tai kun lastensuojelussa tein, niin sä et voi feikata sitä, kuka sä oot. Et mulla on ollut elämässä tosi iso vaihe, missä mä en uskaltanut istua sille tuolille, missä tuntuu, että en, mä en tiedä, pitääkö ne. Ja yksi isoin ongelma on se, että mä en tiennyt sitä, kuinka rakastettu mä olin, tai mä en tuntenut omaa arvoa. Niin kyllä mä aina huomaan sen, että kun mä vaikka nuoria kohtaan, niin ensimmäisenä mä haluan aina ohjata heidän silmät siihen, että katsotaan se, että kuka sä oot ja mitä suhun on asetettu. Et silloin on myöskin paljon helpompi lähteä sitä koko elämää rakentaa. Aivan. Onko nykypäivän nuoret sitten hukassa? Tai Eihän niin. voi sanoa, että kaikki on, mutta mm -hmm. jos sä katsot semmoisen läpileikkauksen. Niin. Mä uskoisin näin, että sanotaanko näin raffisti, niin kuin tuolla Kanadassa sanottaisiin, että mä uskon, että ei vaan nuoret, vaan nuoret aikuiset ja moni aikuinen ja vanhempikin, niin kyllä moni varmaan on, etsii sellaista niin kuin rauhaa ja tasapainoa ja lepoa elämää. Että mä en sanoisi, että pelkät nuoret on hukassa, vaan että kyllä varmaan moni kaikilla ikä, ikäpolvilla kaipaa tietyllä sellaista tasapainoa ja lepoa. Hmm. Jos sä luul, ajattelee, että Suomi on kuitenkin kristittymaa, että kyllähän ihmisten pitäisi tietää, onko se meidän kristittyjen vika, että me ei kerrota sitä, miten ihana Jumala on ja miten rakastava hän on. Osittain mä uskon, että se on meidän ihmisten ihmisten vika, että me monesti vaan keskitytään just siihen suorittamiseen. Niin kuin tuossa aiemmin vähän mainitsin, että tuntuu, että täällä varsinkin Suomessa on se semmoinen suorittamisen kulttuuri, missä me kaikki tavallaan mennään siihen linjastolle ja ajatellaan, että teenhän mä nyt nämä pisteet oikein. Ja me unohdetaan tavallaan myöskin siitä, että entä jos mä tänään voisin vaikka vaan hengähtää. Ja entä jos mä voisin tänään vaan niin luottaa siihen, että tämä mitä mä tässä tänään, tänä päivänä on ja teen riittää, niin kyllä mä uskon, että senkin kautta sellaista niin hyvinvointia voisi löytyä ehkä enemmän. Suoritetaanko me kristillisyyttä sitten seurakunnissa? Jos se multa kysyt, niin kyllä mä, kyllä mä sanoisin ikävä kyllä, että se, se menee tosi helposti ainakin siihen. Ja mähän pystyn niin kuin nimenomaan omasta elämästä käsi sitä niin kuin kuvastamaan ja mitä prosesseja on itse käynyt läpi, niin olen huomannut monesti, että on pitänyt niin kuin pysäyttää itse. Että vaikka mä nyt 35-vuotias vasta on, niin kuitenkin olen kokenut, että on kokenut, monta vuotta mennyt vaan nimenomaan, että tehdä niitä asioita, että riittähän tämä Jumalalle ja onhan tämä nyt sitten tälle yhteisölle hyvä ja onhan ja onhan. Ja siinä se tavallaan se oravan pyörä sitten syntyy. Onko se se, että vaikka me tajutaan, että Jumala on rakkaus ja mä kelpaan mm. hänelle tällä senä, niin sitten mä yritän maksaa jotenkin mm. sitä rakkautta ja armoa ja osoittaa, hmm. että mä oon sen arvoinen. Joo, kyllä mä uskon, että se niin menee, että sitten, mutta se on vähän niin kuin kun miettii vaikka lasta, että jos mä mietin meidän tyttöjä, niin jos me pyrittäis ja onnistuttaisiin vaikka vanhempina luomaan semmoinen ilmapiiri, missä heidän ei yrittää vakuuttaa koko ajan, että, että äiti pysyisi vaikka iloisena. Niin onhan siinä erilainen lepo myöskin sen lapsen elämässä silloin. Mutta sitten jos lapsi joutuu esimerkiksi kasvaa ympäristössä, missä sitten on vaikka kireä ilmapiiri ja kommentoidaan virheistä, niin kyllähän siinä syntyy tavallaan se sellainen riittämättömyys ja se paine sitten, että mihin vaan menee, niin vähän kantaa mukanaan sen semmoisen mm. riittämättömyyden. Moni ajattelee, kun kuuntelee sinua, että helppohan sun on puhua, mm. kun sä tunnet ja tiedät mm. nämä asiat ja sutun on tavallaan niin kuin siunattu jo lapsena mm. siihen Jumalan rakkauteen ja armoon niin voiko rikkinäinen ja epäonnistunut eheytyä siinä rakkaudessa ja armossa? Voi, koska mä oon itse kokenut sen. Ja sehän se onkin just, että kun me monesti verrataan just siihen, kun me nähdään jonkun vaikka se, kun se on kiivennyt sinne huipulle. Ja sitten kun sä et ole nähnytkään sitä matkaa, mitä se on mennyt siellä niitä portaita ja itkenyt ja ollut siinä yksinäisyydessä ja kokenut, että kukaan ei välitä musta. Niin kuin mä itse voisin kuvailla tässä niitä hetkiä. Mutta mä päätän, että mä haluan olla vaikka oman esimerkkinä kautta olla näyttämässä ihmisille, että se on mahdollista. Mutta just semmoinen niin ehkä keskeneräisyys ja keskeneräisenä oleminen on yksi semmoinen mahtavia niin kuin elementtejä elämässä, minkä mä oon joutunut vaikean prosessin kautta niin kuin edelleen harjoittelemaan. Onko se kuitenkin niin, että jokainen käy... Ihmisenä jotakin kasvukipuja jossakin vaiheessa, että ei se riitä, että sä oot kerran lapsena saanut hyvät eväät ja mm. niiden kanssa lähdet tuonne maailmalle taapertamaan. Kyllä, mä oon just ihan samaa mieltä, että kyllä niin kun me, me mennään sinne hautaa asti varmaan näitä prosesseja läpi. Ja se on meidän niin tavallaan valinta, että suostutaanko me niihin prosesseihin kyllä mulla on niin monia päiviä ja niin monia vuosia mennyt, kun mä oon vaan kiukunut Jumalalle. Ja mä oon kokenut sitä semmoista vaikka arvottomuutta ja yllätyksi tulemiseen pelkoa, mikä mulla oli tosi isona, varsinkin niin kuin teinivuosina. Mutta sitten jotenkin, kun jos uskaltaa, että okei, okay, ehkä mä uskalla nyt istahtaa tähän tuoliin, että entä jos se kantaisi muakin. Niin sitten kun tavallaan sen uskaltaa tehdä ja mitä mä oon pyrkinyt itse ainakin toteuttaa omassa elämässäni, sitten sitä on saanut nähdäkin, että oho, se kanto. Ja silloin se luottamus saa kasvaa ja silloin saa lähteä jotenkin vahvistua siellä sisimmässä. Mitä rukous ja räämätön luku merkitsee tässä kasvun tiellä? Mm. Onhan se, se on niin kuin sitä ruokaa. Se on vähän niin kuin sitä ravintoa ja Joskus täytyy itse tunnistaa, että luen vähemmän ja joskus enemmän. Että tietenkin silloin, kun oli pastorina, tuntuu, että tuli ahmittua ehkä vähän enemmän. Ja sitten taas, kun on toisenlainen ajanjakso, niin sen huomaa, kun sitä sanaa ei ole enää syönyt. Että sitten, sitten sieltä tulee semmoisia, vaikka yhdenkin lauseen lukee, niin siinä, siinä on valtava semmoinen niin mm. rohkaisu. Niin, ja Räämattu kertoo, millainen Jumala mm. on ja kertoo, millainen ihminen on. Mm. Kyllä. Et sä aiot keskeneräisenä mennä tässä loppuun asti. <laughs> Kyllä, tämä on mun pyrkimys. <laughs> on, millaisia unelmia sulla on? No mun unelmat liittyy varmaan paljolti niinku just omien lasten tulevaisuuteen, että he sais onnistua. Mutta sitten myöskin unelmoin sitten siitä, että kun tästä koulusta joku päivä valmistuu, niin sais olla sitten ihan vakituisesti auttamassa ihmisiä. Ja omana itsenä. Että sais pysyä niinku villinä ja vapaana sinne loppuun asti. Mihin sä tarvit sitä Jumalaa ja Jeesusta tässä elämässä? Kyllä minusta tuntuu, että mä tarvin ihan kaikkea. Et mä oon tätä, tässä pohdiskellut just viime päivät, että et niissä hetkissä, kun sä oot siellä kotona tukkapystyssä ja aamutakki päällä ja pitäis saada lapset sinne tänne ja tuonne ja meinaa itku tulla, niin ne on niitä hetkiä, missä voi huokasta. Ja sitten kun Sä oot siellä työpaikalla ja kohtaat ihmisiä, niin ne on ne hetket, missä sä saat huokasta Jumalan puoleen. Että se on niin kuin, mä sanoisin, että joka paikassa. Niin, Teija. Teija, kun... Neia. Sinusta tulee sielunhoidon terapeutti. Hmm. Luuletko, että se on riittävä koulutus sitten, että kun sä oot elämässä loppupuolella ja pyrkimässä taivaaseen, että sä pääset niillä papereilla? <laughs> Joo, ei sinne taivaaseen, ei taideta ihan papereilla mennä. Että kyllä se on se usko mikä vaikuttaa siellä sydämessä usko Jeesukseen. Ja se sille oikeastaan mitä väliä, mitä mä täällä maan päällä teen, oli se sitten sairaanhoitajana tai kotiäitinä tai poliisina, niin ne on niitä papereita, mitä tänne, tänne jää. Mutta kyllä mä silleen sanoisin, että se on se, se sydämessä vaikuttava usko. Onko se sama, mihin uskoo? Ei. Kyllä se on, on niinku mun henkilökohtainen vakaumus on se, että Jeesus. Jeesus on se, ke haluun, haluun ja uskoa ja kelle on oma elämä antanut. Kiitos Nia. Olipa mm. kiva tavata sinua, mm. siunausta sun elämään. Kiitos paljon. Ja Siunausta sinunkin elämään sinne. Tämä oli koputusohjelma, ja jos sä pidät tätä ohjelmaa tärkeänä ja haluat, että edelleenkin tehdään koputusohjelmia täällä TV-7, niin tuossa ruudussa näet tavan, millä voit tukea tätä ohjelmaa ja tukea TV-7 työtä. Tavataan taas ensi kerralla. Hei hei.